Meillä on ollut tänään täällä työ- ja elinkeinoministeriössä lapset mukana töissä päivä. Tämä on ollut ihan todella inspiroiva ja innostava kokemus myös itselleni, kun täällä on näkynyt monia kymmeniä tienokaisia viilettämässä ja esittämässä tosi hyviä kysymyksiä. Meillä oli tämmöinen kyselytunti, jossa lapset kysyivät niin lisää ydinvoimasta kuin tulevaisuuden ammateista ja eri elinkeinopolitiikan aloista. Ja toki sitten myös ihan semmoisista inhimillisistä asioista, lempiväreistä ja ruuista lähti, joten tosi innostavaa ja toivottavasti tämä osaltaan auttaa ymmärtämään myös sitä työ- ja perhe-elämän yhteensovittamista, että tämän kaltaisia juttuja olisi ympäri Suomea erilaisilla työpaikoilla, koska on hirvittävän tärkeää, että perhe-elämä saadaan yhteensovitettua työn kanssa ja sitten on tärkeää, että myös se työ voi joustaa sitten tarvittaessa. Molemmin puolistahan se on, joten sikäli on kiitollinen tästä hienosta kokemuksesta, että se avartaa kyllä myös omaa maailmankatsomusta ja toivottavasti auttaa myös lapsia ja työntekijöitä.